Moro. No mene sinne partiin. Tässä mä pelaan nyt CS. Se on suomalainen. No vittu mä kerron äitille. Oikees. Mä kerron äitille kun sä iniset. Vittu oikeesti. Mä tuun pilattaa video sitten. Ole niin mä vittu lakkaan. Transman. Vittu mä kerron äitille kun toi Helani tappoi. Mä kerron äitille! Helarit, älkää tappako meitä! Ymmärrättekö te? No ei sitten. Ui saakeli! No mikäs toi on? Toi meni pieleen. Oot sä vähän siellä aika... Smogy boy. Oi se! Missä? Ootteko te tienneet, että tässä on yksi hobis nimeltään... Se on just tuossa mun vieressä hobistelemassa. Ei tollasta Helarin jaksoa. No en. Niinpä, mitä sä teet? Arvo. Saakeli ei oo päästä. En mä laita. Älä. Joo, niin mäkin kohta näytän sulle. Hei, ootpa se hauska. Tänne se. Mä. Kato.